Hola, ¿cómo estás? Espero que estés súper bien. Yo soy Sini, yo soy de Finlandia, pero vivo en España. Y este es el gran vídeo que todo el mundo ha estado esperando. Hoy por fin traigo las entrevistas, bueno, la entrevista que hice en Finlandia, donde pregunto a los finlandeses si los estereotipos y mitos sobre finlandeses son ciertos o no. Bueno, antes que vamos al vídeo, simplemente comentar que la verdad que me costó bastante conseguir personas para responder a las entrevistas, que no sé si fue por el frío, por oscuridad o porque todo el mundo tenía prisa o por cómo son los finlandeses, que todo el mundo súper educadamente diciendo no, perdóname pero no me da tiempo, espero que encuentres personas para responder y muchas gracias, pero que no puedo responder. Todo el mundo súper educadamente pasando y no queriendo contestar, pero hemos conseguido personas. Esto ha sido un resultado de más o menos de 30 personas que he intentado entrevistar, así que nada, espero que disfrutes mucho de esta entrevista y nada, dentro del vídeo. Puhutaan suomalaisista ja sanotaan, että ne on sisäänpäin kääntyviä. No mä sanoisin, että ne on, mutta en mä oikein silleen tiedä, että missä se johtuu. Ehkä se on, tää on tää kulttuuri varmaan jotenkin silleen, että... Joo, kyllä mun mielestä myös. Et näkyy just esim. Julkisissa, että suomalaiset yleensä haluaa istua yksin ja silleen, ei halua niinku istua kenenkään vierellä ja silleen. Mun mielestä suomalaiset tykkää olla niiden kavereiden kanssa silleen tosi avoimia, mutta silleen julkisesti ne on aika sisäänpäin kääntyneet. Joo, no vähän samaa mieltä, että mä ite on ehkä vähän silleen, että mä tykkään olla yksin, mutta ei todellakaan ole silleen, että kaikki olisi sellaisia. No se vähän vaihtelee tilanteessa. Vähän 50-50. Välillä mulla on semmoinen fiilis, että mä haluan olla vaan kotona yksikseen, mutta kyllä sitten sitä kaipaa sitä ihmisten ilmoillakin olemista. Ja mun työ on semmoinen, että mä oon jatkuvasti koko ajan ihmisten ilmoilla. No suomalaisilla ehkä myös se, että sitten kun alkoholi virtaa veressä, niin kaikki on kavereita. Joo. Suomalaiset on hyvin hiljaisia. Mun mielestä kyllä niinku, on kyllä aika totta, mutta se on niinku sillä, että niinku suomalaiset ne ei ole se, että puhuu niinku small talk. Että jos puhutaan, niin se on niinku tärkeistä asioista. Tai niinku oikeasti halutaan puhua. Niin sit yleensä just kavereiden kanssa tai tuttujen kanssa. Kyllä silloin voi olla kovaa, niin siitä ei silleen, mutta että se niinku tuntemattomien kanssa ei silloin haluta pitää mitään keskustelua. Mä itse ainakin tykkään kotona laulaa koko ajan ja muutenkin puhua vaikittekseni, jos mulla on tylsää. Ja jos mä oon niinku perheen kanssa, niin mä oon kyllä aika paljon koko ajan äänessä. Et mä en oo samaa mieltä. Koen, että mä puhun aika kovaan ääneen ja nauran tosi kovaan ääneen. Että kyllä mä oon aika äänekäs julkisilla paikoilla. No mä oon aika ekstrovertti, jos pitää introvertin ja extrovertin välillä valita, mutta sanotaan, että en harrasta small talkia. Eli julkisissa on ihan kuulokkeet korviin ja en kyllä kun puhu tuntemattomille. Tietenkin jos joku apu kysyy tai silleen, niin kyllä mä sitten niin mielellään autan, mutta miten sekin on vähän 50-50 kyllä. Riippuu tilanteesta, että minkälainen on. Okei. Se tuntuu, että suomalaisten introverttisuus on lähtenyt kasvamaan enemmän ekstroverttiimpään päin. Eli tuntuu, että suomalaiset on nykyään enemmän sellainen avoimempia ja keskustelevaisempia silleen, että hississäkin niin saattaa tulla naapuri juttelee, mikä ennen ei ollut. Suomalaiset ei osoita huomiota toisilleen. Joo, mä sanoisin kyllä, että se on kans totta, että usein just tilanteissa, missä just niinku julkisissa paikoissa voi olla, että niinku tarvii apua, niin moni ei kyllä auta, että yleensä just kävellään ohi. No, se on myös, ihmiset on niinku tosi ujoja. Joo, musta tuntuu, että se on enemmän just niinku kommunikaatiota ihan puheen kautta, että ne ei ole niin ehkä touchy, ne ei ole niin... Mä en muista, mä osaan puhua suomea. Joo. Kyllä ne näyttää sitä ehkä enemmän niinku yksityiselämässä, että julkisella paikalla ei niin paljon. Joo, no samaa mieltä. No kyllä täällä osoitetaan huomiota, mutta suomalaisilla on myös se tuomitseva katse välillä, että jos sä osoitat huomiota, niin ne katsoo silleen, hanki huone. Itse menen tähän kastiin, että katon just silleen, että hankikaa huone, joo. Mun mielestä se on ihan söpöä, että voi näyttää julkisestikin. Kyllä mä haluan kävellä poikaystävän kanssa käsikädekkäin keskustassa. Joo, on sinkku, mutta jos olisi niin kyllä varmasti käsikädessä haluaisin kävellä, mutta silleen, että en nyt mitenkään sit muiden keskuudessa hirveästi halua. Huomaatteko eroa, että Suomessa olisi puhtaampaa kuin muissa maissa? Mun mielestä on kyllä pienestä asti silleen, että kunnioitetaan luontoa ja kerätään roskat ja roskat laitetaan roskikseen. Se on kyllä aina ollut silleen. Mä sanoisin, että ylipäätään suomalaiset on kyllä tosi puhtaita ja siistejä. Silleen ne ei tykkää, että yleensä niinku kadut on mitenkään likaisia, ne tykkää heittää mieluummin roskiin. Tietenkin on poikkeuksia, mutta suurin osa tykkää just siitä puhtaudesta siitä luonnosta ja että me tykätään olla just luonnossa. Kyllä mut ainakin on ihan niinku kasvatettu siihen, että roskat laitetaan roskiin, että ei mun ole pienenäkään annettu mitään heittää maahan.
Niin. Kyllä siinä niinku tavallaan oppii ihan. No on täällä oikeasti puhtaampaa. Ihmiset ei niin herkästi heitä maahan roskia tai tällainen. Ja kyllähän täällä huomaa, että täällä katuja puhistellaankin myös. Ja kyllä meille on niin kuin sanottu ainakin lapsesta asti, että kaikki roskat roskiin. Luontoäiti kiittää. Mä oon itse asunut ulkomailla, niin kyllä mä voin ihan niin kuin sanoa, että Suomessa on siistimpää. Ja siis on asunut Saksassa, ja vaikka Saksakin on Euroopan maa, ei ole ihan hirveän matkan päässä, mutta silti sen eron huomaa kyllä heti. Että kyllä mullekin onhan pienestä asti opetettu, että kaikki kierrätetään, muovi, lasi, metalli, kartonki, paperi, biojäte, kaikki mahdollinen. Ja panttipullot viedään kauppaan, että kaikki laitellaan ja sitten kyllähän kun noita katui kulkee tuolla, niin no tietenkin roskiin näkyy, mutta ei mitenkään isosti tai silleen, jos vertaa muihin maihin. Et kyllä mä oon ihan sitä mieltä, että tää on ihan totta, että täällä on oikeasti puhasta ja siistiä. Suomi on maailman onnellisin maa. Ei ole. Eikä mun mielestäkään suomalaiset, ei ne tunnu niin iloisilta. Mä mietin ehkä enemmänkin siellä, koska asiat on täällä kuitenkin aika hyvin. Niin, et ei vaan silleen niin jotenkin sosiaalisella. Ehkä ihmiset on niin jollain tasolla ne on, koska jos tää on, nämä tilastot on kuitenkin tämmöiset monta vuotta peräkkäin. Mutta mä en kyllä itse silleen huomaa sitä. Tai silleen, että ne olisi onnellisia. Niin. Ollaan silleen hyvinvointiyhteiskunta, mutta en mä tiedä, ehkä silleen yksilöllisesti, niin en mä tiedä, ei varmaan eroa hirveästi muista maista. Silleen, mikä onnellisuus on myös, että millä tavalla se näkyy. Aivan. No, yksilöt voi olla tosi onnellisia tai sitten ei niin onnellisia, mutta keskimäärin mä sanoisin, että Suomessa on ihan hyvä elää ja silleen mä ymmärrän, miksi Suomi olisi onnellisimaa. No joo, kyllä mäkin silleen, että onhan täällä niinku yleisellä tasolla asiat aika hyviä, että kyllä mä ymmärrän, että porukka on silleen tyytyväisiä elämää, mutta kyllä mä silti aina vähän hämmentää, että miksi me oltaisiin kaikkein onnellisimpia, mutta näköjään. Ollaan. Kyllä. Tietenkin kaikissa maissa on epäkohdat, se on ihan normaali, mikä maa on täydellinen, mutta kyllä just edelleenkin, jos vertaa muihin maihin, niin kyllä täällä on asiat ihan älyttömän hyvin. Koulutus, terveydenhuolto, yhteiskunta toimii, ihmiset luottaa toisiinsa, ollaan rehellisiä, autetaan toisiinsa, luotetaan poliisiin ja virkavaltaan. Sitten kans lehdistöllä on niinku se free press, eli saa niinku painanvapaus, onko se? Sananvapaus, joo, ja tasa-arvo. Et kyllä mä sanoisin, että tämmöiset tekijät tekee meistä maailman onnellisimmaa. Et mä ihan seison 100% sen takana. Aina on parantamisen varaa, mutta kyllä me ollaan aika onnellisia. Vaikka välillä murjotetaan, mutta se on vaan tää kaamos. Joo, se on pimeys ja kylmyys, mutta mieluummin se hyvinvointi, hyvä koulutus, hyvä terveydenhuolto ja sitten on sitä pimeyttä ja kylmyyttä. Että helpompaa elämä on, kun koulutus ja terveydenhuolto ja noi on kunnossa. Ja kyllä sen pimeys, niin valot on keksitty ja kylmyys on pukeutumiskysymys. Niin se on niin mulle sanoi isä ja mummu hirveän paljon, että se on niin kuin, että jos pukeutuu oikein, niin ei kyllä ole kylmä. Ja puhutaan sisusta, tosi kova kestävyys. Just nyt kun oli nämä tennisturnaukset tai nämä silleen, että me ollaan aika pieni maa, että just kun me ollaan saatu mahdollisuus näkyä maailmalla, niin silloin se on aika iso juttu. Silleen se näkyy ehkä se sisu. Että jos kun meitä on niin vähän, niin sit jos jotain isoa tapahtuu, niin sit se on aika iso juttu. No, se riippuu just kans ihmisestä, että oot se kovin sisukas, mutta ylipäätään mä sanoisin, että suomalaiset on tosi tunnollisia ja se ehkä tulee siitä, että kaikki tykkää pitää niin kuin loppuun asti tehdä täysillä ne asiat, mitkä on pakko tehdä täysillä. Joo, vähän samaa. Itellä ei ole mitään hirveästi kokemuksia, että olisin joutunut jotenkin sisulla läpi vetää, mutta ehkä se on. On totta. On 100% totta. Se sisu ei ole myytti, se on ihan fakta. Siis välillä se sisukkuus menee siis vähän yli, mutta suomalaiset ei anna periksi. Ei. Et kun ollaan mietitty, että mistä lähtökohdasta ollaan lähdetty sotien jälkeen rakentaa tätä maata, että nyt ollaan onnellisimpia ja mitä muita nyt on, niin ei se ole helpolla niin kuin saatu maatamme siihen pisteeseen. Et kyllä siihen on työtä pitänyt tehdä ja sisu perustuu tämä. Sanotaan, että suomalaiset kaikki puhuu tosi hyvää englantia. No kyllä mä sanoisin, että niinku, joo, ehdottomasti jos vertaa ehkä muihin maihin, niin kyllä kaikki osaa sitä niinku oikeasti aika hyvin. Joo, kyllä mun mielestä ainakin niin kuin Helsingissä kyllä kaikki puhuu niin oikeasti hyvää englantia. Et sen kyllä huomaa mun mielestä. Nuoret osaa mun mielestä tosi hyvin englantia Suomessa verrattuna just esimerkiksi vaikka Etelä-Euroopan maihin, mitä mä oon nyt kuullut just mun kaverit, jotka on vaihdossa, mutta sitten taas vanhempi sukupolvi ei ehkä osaa niin hyvin. Et nuorille voi puhua englantia sillä, että ymmärtää suunnilleen kaiken. Joo, no samaa mieltä. Kyllä mun niinku kaikki kaverit ymmärtää kautta osaa englantia silleen keskustelutasolla ja kyllä mun vanhemmat kanssa, mutta silleen ei just välttämättä isovanhemmat tai ei mun kaikkien kavereiden vanhemmat osaa, mutta kyllä nuoret osaa. Joo. Well, that's true.
It is. Very true. No, se riippuu kyllä myös tosi paljon niin kuin kaikesta. Vähän niin kuin, että miten nuorena opiskellut ja tällainen, mutta nykypäivänä, kun muutenkin toi englanti on voinut tulemaan suomen kieleen tosi paljon, niin kuin, että puhutaan Finglish, miten kansainvälistyy kaikki tosi paljon somen kautta, niin kyllä suomalaisilla on aika hyvä englanti. Mä sanoisin, että ehkä niinku semmoiset vähän vanhempi sukupolvi, 70 plus, niin ehkä heillä ei sitten suju englanti niin hyvin, mutta sanotaan, että niinku keski-ikäiset siitä alaspäin meidän ikäiset, niin kyllä täällä niinku enkkuu puhutaan ihan hyvin. Ja itsekin musta tulee englannin opettaja. Ja huomaan kyllä, että nuo opiskelijat on todella niin kuin, korkealla tasolla, vaikka ollaankin alakoulussa ja yläkoulussa. Niin kyllä mä sanoin, että englannilla pärjää täällä kyllä Aika hyvin Suomessa. Kyllä. Suomalaiset juo tosi paljon. Mun mielestä joo. Joo, on kyllä totta. Kyllähän ne ulkomaillakin on. Mut siis täällä kyllä joo myös. No joo, mä oon samaa mieltä. Vähän huono juomakulttuuri täällä. No, en mä tiedä. En mä ite ole hirveästi nähnyt, kun mun vanhemmat ei oikein yhtään juo, mutta kyllä mä niinku on ymmärtänyt, että yleisön tasolla aika paljon. No, kun näkee noita opiskelijoita tuolla kadulla, niin onhan toi suomalaisten juontikulttuuri aika juodaan paljon, mutta Mistä johtuu kylmästä? kylmästä se on viina on paras villapaita. Niin. Mä ehkä sanoisin, että joo, on niitä, jotka juo ja on niitä ehkä, jotka ei juo. Et mun mielestä se on ehkä vähän nouseva trendi, että ei enää juodakaan niin paljon. Tai mä oon ainakin tosi monelta omilta opiskelukavereilta kuullut, kun mä oon siis yliopistossa opiskelen, niin on kuullut just, että en juo tänään, että en juo ollenkaan. Että on jättänyt alkoholin pois. Tosi moni on sanonut niin. Et mun mielestä alkaa olemaan niinku aika paljon niitäkin, jotka ei juo, mutta tietenkin on sitten niitä, jotka niinku... Mut kyllä se huomaa, että alkoholi houkuttaa, ilmanen viina aina houkuttaa. Kyllä. Ja sitten monesti on se, että ei juo, no sit ottaa sen yhden, mutta se ei jää koskaan yhteen. Ei. Mutta tosiaan jossain juhlissa, niin se on aika oletusarvo, että siellä on alkoholi tarjolla. Ja sitten yleensä se on aika niinku normaali, että just joku skumppapullo TMS viedään niinku lahjaksi. Että se on niinku... Mulla on yksi hauska esimerkki. Meillä oli siis yksi tämmöinen yritystapahtuma, missä me oltiin koko meidän osaston kanssa. Ja siellä oli sitten semmoinen, että saa skumppatarjoilun tämän pitkän päivän jälkeen. Ja se ei ollutkaan skumppaa, niin kaikki oli semmoinen pettymyksen aalto tuli sinne. Se oli vaan, ei tää ole mitään skumppaa, ei voi mainostaa. Oi vitsi. Mut hei, kiitos paljon, tosi paljon ajasta ja kiitos kun tulitte haastatteluun. Muchísimas gracias. Si llegaste hasta aquí, esto ha sido el resultado de la entrevista. Y como has visto que son todos mujeres jóvenes, la verdad que intentaba acercar todo, como te digo, todo tipo de personas de edades mayores, jóvenes, hombres, mujeres, pero ningún hombre no quiso responder, no sé por qué, no conseguía nadie, así que esto ha sido el resultado de las personas que he conseguido que sí que me respondieran a las preguntas. Espero que te haya gustado esta entrevista, si es así, dale like y suscríbete al canal si no lo has hecho ya y así me motivas a seguir con estos vídeos. Nos vemos en el próximo. Moi moi!